Meiltä kysyttiin, että mikä on meidän paras tunttiryhmä. Ja kaikilla ryhmillä on omat vahvuudet ja me ei pystytty sanomaan yhtä ryhmää. Meiltä kysyttiin, että mikä on meidän lempihyppy. No, varmaan meidän joukkojen lempihyppy on joku täältä perushypyt, kuten joku toukkari ja herkiä. Ja mikä sun lempihyppy on? Varmaan herkiä tai teehyppy. Mullakin herkiä. Meidän paras sijoitus SM-kisoissa oli 2011-2012 vuonna ja me oltiin silloin 4. Meidän paras sijoitus ikinä oli Pariisissa 2013 ja me oltiin 1. Ollaan perätty kisoissa aina yhtä tasaisesti. Meiltä kysyttiin, että mitä me tehdään reeneissä. Ja no me treenataan kaikkia eri osa-alueita ja sitten on kerran viikossa akrobaattia. Meiltä kysyttiin, mikä meidän joukkojen vahvuus on. Ja meidän vahvuus on luultavasti se, että meillä on nyt tällä hetkellä hirveän nuori joukkue ja todella myös motivoitunut sellainen, että varmaan motivaatio. Meiltä kysyttiin, mikä on meidän vaikein stuntti. Rewindit ja kässärit. Eli meidän kysymys on, että mitkä on ollut parhaat kisat? Joo, päätettiin, että SM 2015, koska silloin meidän 5. sija tuli ihan täytänä yllätyksellä. Kiitos. Meiltä kysyttiin, että mikä on pisin ja mikä lyhin aika, mitä joku on ollut pukissa. Niin pisin on 5 kautta. Ja lyhin on 3 kuukautta. Eli meiltä kysyttiin, että millainen joukkuehenki meillä on. Ja meidän mielestä vaikka siellä on hyvä joukkuehenki, Vaikka me ei tunneta vielä kovin hyvin, mutta me kumminkin tiedettiin toisemme ennen, ennen kuin kausi alkoi. Ja meidän mielestä on hyvä kaikki joukkuehenki. tulee toimeen. Joo. Meiltä kysyttiin meidän joukkuehenkeä asteikolla 1-10. Ja se on varmaan sellainen 8, koska me ei ole tunnettu niin kauan vielä kaikki. Eli mikä on meidän lempistuntti akro? Meidän lempistunti on kaikki pyörivät ja lempiakro ainakin itellä on kuperkeikka. Varmaan jotkut arabiflikit ja nää on aika yleisiä. Ja sitten meiltä kysyttiin, ollaanko me oltu samoissa karsinnoissa Cheer Stars Finlandin kanssa. Joo, me ymmärrettiin tää silleen niin kuin SM-karsinnoissa ja viime SMK:ssa oli ainakin junnut samassa kuin me. Ja te olitte missä joukkueessa viime vuonna? Me oltiin viime vuonna junnissa Tiger Catsissa. kyllä. Eli Tiger. Oltiin samassa sarjassa. Meiltä kysyttiin, että monta meidän joukkueessa on. Meitä on 34. Hei, meiltä kysyttiin, onko meillä mitalleja. Meillä ei ole yhtäkään arvokisamitallia, mutta meillä on Pariisissa eikä Spring Open kisoista meillä on kultamitali. Meiltä kysyttiin, että mikä on lempihetki meidän joukkueen kanssa. Ja me valittiin perjantai-reenit. Miksi? Koska perjantai-reeneissä on semmonen viikonloppu alkaa, mutta haluan vielä treenata täysin. Kysyttiin, että mitkä oli fiilikset, kun päästiin majurinkiin. Olihan se aika tunteikas hetki silleen, että niin. Itku tuli. Me palkut vastataan kysymykseen, mistä nimi Pullaperhe tulee, koska me ollaan oltu silloin siinä joukkueessa, kun tää kyseinen lempinimi on joukkueelle keksitty. Se taisi olla Josi silloin niissä reeneissä, mikä huusi vaan, että hei villipullat. Joo, meidän vanha valkku Jose on huutanut villipullat ja sen jälkeen me ollaan siitä muotoiltu Pullaperhe ja pullia ollaan nyt sitten nykyäänkin.